Moro, mä oon Ella Vilkkilä ja mä opiskelen Tammerkosken lukion käsityölinjalla. Ja viime keväänä meillä oli semmoinen tilaisuus kuin Vietin tuotteet tutuiksi Teknopolisilla. Ja meidän 9-luokan teknisen käsityön ryhmä meni sinne ja siellä kerrottiin Tampereen ja ylipäätään Suomen vientituotefirmoista ja siitä, että mitä ne valmistaa ja mitä ne tekee ja miten meidän tulevat opiskelut tulee vaikuttaa ja miten sinne tarvitaan porukkaa. Voi hemmetti. Ja siellä mä sitten, siellä oli semmoinen arvonta ja siellä jokaiselta koulusta valittiin yksi henkilö, joka voittaa kesätyöpaikan jostain vientituotefirmasta. Ja meidän koulusta sitten mä valikoiduin sinne. Ja sitten siinä keväällä meidän 9-luokan opon kanssa mietittiin, että mihin mä menisin kesätöihin. Ja Elomatikilta oli sitten paikka vapaana, joten mä pääsin sinne kesäkuussa 2-viikkoiselle työharjoittelujaksolle. Ja siellä mä sitten keittelin kahvia ja silleen. Mulla jäi tosi hyvät fiilikset koko siitä työharjoittelujaksosta. Siellä oli tosi mukava työyhteisö ja mä sain paljon lisää informaatiota siitä, että mitä kaikkea hyödyllistä tai mihin kaikkiin hyödyllisiin jatko-opintopaikkoihin sä voit päästä sillä, että tulet pitkää matikkaa, kemiaa, fysiikkaa. Ja siellä oli paljon erilaisia niin kuin ammatteja, vaikka kaikki kuitenkin työskenteli saman katon alla. Sain kuulla lujuuslaskijoista ja kaikista muista hienoista ihmistä, jotka väänsi siellä kaikkia koneita ja laitteistoja ja semmosia suunnittelija. Niistä tosi hienoja. Nyt kun mä oon tuolla lukiossa opiskelen, niin mä oon ottanut pitkän matikan ja luultavasti jatkan myös pitkää kemiaa ja fysiikkaa. Että kyllä tää vaikutti jollakin tavoin tähän mun opiskeluun ja siihen, että mitä mä tuun tulevaisuudessa opiskelemaan ja silleen.